Mä otan vähän päiväkahvia nyt. Eihän mä aina otan, mutta nyt viime päivinä niin on ruvennut sitä ei tuntuu, että kyllä sitä pitää päiväkahviakin saada. Mä paan vähän hunajaa kahviin ja sitten kauramaitoa. Nyt on lämmin tänään, suunnilleen 26 astetta ja on siellä pikkusen liiviä, mutta lämmin on. Tässä on niitä mun viljelyksiä. Siinä on kaksi lavakaulusta. En tiedä, kerkiäkö niistä tulla mittaista. Mulla on monta ruukkua tuossa. Tuossa on ainakin nuppuja. Ja mä en ole ihan varma, mutta mä luulen, että tuo on samaa kehäkukkaa. Kun se on saman näköistä, mitä nämä kehäkukan siemenet, mitä mä panin tähän lavakauluksen reunaan. Mutta tuohon ruukkuun mä en muista, mitä mä panin, vaan se näyttää ihan samalta, niin se on varmaan kehäkukkaa. Ja tässäkin kukassa on nuppuja. Mä luulin, että se oli se mikä risp tai joku semmonen. Mutta sehän onkin tuo leijonan kita, kun se oli suomeksi. Leijonkaap. Niin siinäkin on nuppuja nyt. Jännä nähdä, minkä näköisiä kukkia siihen tulee. Ja sitten niitä on tässä näitä paprikoita ja tomaattia. Ja tomaateissa on kukkia. Siinä on vähän muutamia eri tomaattisortteja, että saa nähdä kerkiäkö tulla mittaan. Siinä on ihan semmoisia pieniä ruukkutomaatteja. Tai kirsikkatomaatteja, kun ne on. Kello on nyt 9:10. Mä otan tässä pikkusen iltapallaa kohta ja sitten pitää ruveta kohtaan valmistautumaan nukkumaan. On vieläkin hirveän lämmin. Se on ollut 26 astetta suunnilleen tänään. Vieläkin on ihan lämmin. Varsinkin nyt iltasella, niin tällä sisällä on lämpimämpi, kun taas on koko päivän aurinko pahtanut ja lämmittänyt. Mulla on ikkuna auki ja ovi auki, mutta ei se hyvä, kun näin kuuluu. Otan tämmöistä vaniljaa. Banaani, vanilja, jogurttia. Tämä on se, mitä me niin useimmiten ostetaan. Tämä on maku. Ja sitten tätä start-rusina. Tämmöistä. Mitä tämä nyt oli? Jonkinlaista granolaa vai kauraa? Pahdettu granola. Jossa on rusinoita. Joo, on tosiaan lämmin päivä nyt. Ja huomennakin pitäisi vielä olla tämmönen kuuma päivä. Mutta illalla pitäisi huomenna sitten ruveta sataa vettä. Ja huomenna illalla tähän aikaan niin pitäisi sataa vettä ja olla suunnilleen 17 astetta. Tätä tulee iso ero. Mutta se on hyvä minusta. Thank you.
No niin, kello on puoli kymmenen suunnilleen. Mä tän katsoa pikkusaikaa TV:tä ennen kuin ruvetaan nukkumisammiin. Tämä päivä on kyllä ollut, tosiaan ollut lämmin. Ja me ei ole käyty missään tänään, että ollaan hommailtu täällä kotona. Mä oon pessyt 2 koneellista pyykkiä ja sitten sitä tavallista siivousta, ruoanlaittoa, tiskausta, sitä tavallista. Paistaa aurinko vähän tuolta vielä räikiästi. Kaso laskeutumassa nyt. Että. Joo. Mitähän sitä huomenna tekisi? Onko sitä paljon tekemistä? Mutta missä sitä aloittaa? Mä tuossa katsoin, olisiko ollut aamupäivällä joskus, niin pari videota. Jotkut oli filmannut Oulussa. Se on musta aina mukava nähdä sieltä. Aina joskus tulee semmoisia, jotka sieltä on filmannut, niin se on mukava nähdä niin kuin Oulua. Että minkä näköistä siellä nyt on, kun sitähän on, mä luulen, että sitä on suunnilleen 19 vuotta sitten, kun mä oon viimeksi käynyt Suomessa. Ja Oulussahan me ruukattiin käydä silloin, kun äitin sukuhan on sieltä Oulusevulta. Ja ne paikat, joita mä niinkin siellä Oulussa muistan, mitkä oli semmoisia mukavia paikkoja käydä, niin esimerkiksi Nallikari. Siellähän oli aina mukava käydä. Se oli niin hieno se hiekkaranta siinä merellä ja ne uija siinä meressä. Ja mä oon yhden kerran käynyt Hailuoto. Se saari. Siinä mentiin lautalla. Mä luulen, että mä olin ehkä 12 vuotta suunnilleen silloin. Mä luulen, että mä olin 12. En ole ihan varma, mutta suunnilleen. Kun yksi mun äitin serkku meni naimisiin siellä, niin mä käytiin siellä häissä. Mutta en mä muista paljon yhtään mitään. Mä muistan, että se kirkko siellä, tai oliko se kirkko, tai se missä ne meni naimisiin, se on aika jännän mallinen, jos mä muistan oikein. Eikö se ole joku semmoinen niinkö vähän, en mä ole kyllä varma. Ja sitten mä muistan sitä lauttareissusta kans pikkusen, että sekin oli mukava. Mä olin töissä Oulussa. Kuinkahan vanha mä olin? Ehkä 18 suunnilleen. Mä luulen, että mä olin 18 tai 19 ehkä, jotain semmoista. Niin sitä pystyi semmoisen kautta kuin Nordjob, niin hakkeen töitä eri pohjoismaista. Mä oon varmaan kertonutkin jo tämän joskus. Mutta mä hain Suomeen ja mä pääsin Ouluun. Että mä olin Oulun Anttilassa töissä yhden kesän. En mä muista, oliko se, kuinka monta viikkoa se oli. Olisikohan ollut 4 tai 5 viikkoa. Mä olin siellä, muistaakseni se oli niinkö yläkerrassa siinä Anttilassa, lastenvaateosastolla mä olin. Ja mä asuin semmosissa opiskelija-asunnoissa, Välkkylä. Mä olin, sen nimi oli Välkkylä. Semmosia opiskelija-asuntoja, että siinä oli niinkö Mä sain yhden huoneen, jonka mä jakkoin yhden tytön kanssa, jota mä en ollut koskaan ennen nähnyt, että sekin oli nudjobari, mutta se oli Norjasta. Että oli niinkin yksi huone. Ja sitten siellä käytävän läpi, niin siellä oli vessat ja semmoset, ja sitten yhteinen keittiö. Mutta sittenhän mä muuten olin paljon mun sukulaisten tykönä, että viikonloppuisin varmaan ja sitten ennen sitä, ennen kuin se alkoi ne työt ja sitten sen jälkeen. Se kesä mä olin vissiin ihan koko kesän Suomessa. Kun mä olin vielä sitten enemmän aikaa Sievissä, mun isän veli eli vielä silloin, isän veli ja sen vaimo, niin sielläkin mä kävin.
Että tässä kesällä mä olin paljon Suomessa, vaan nyt tosiaan 19 vuotta sitten suunnilleen. Mä olen ollut 19 vuotta sitten, kun mä oon viimeksi käynyt Suomessa. Olisi se kyllä mukava käydä siellä, mutta on se niin pitkä matka täältä lähtiä sinne. Silloin kun me ruukattiin, kun mä olin lapsi, niin me käytiin joka kesä, niin mehän ruukattiin, kun mun isä ajoi autolla, niin kiertämällä, että täältä ajettiin Haaparantaan ja sitten sieltä Suomen puolelle Tornion ja sitten alas Suomen puolella. Ja mä luulta alussa siinä ja mun isä ajoi niin yhtä kyytiä, että me sitten nukuttiin autossa. Ja, mutta sitten jossakin vaiheessa me ruvettiin sillä tekemään, että vuokrattiin mökki jossakin. Se oli Umeon. Jossakin Umeon likellä. Niin vuokrattiin mökki, jossa oltiin yötä. Että ajettiin niin täältä aamusta iltaan ja sitten nukuttiin yksi yö siellä. Ja sitten seuraavana aamuna taas jatkettiin. Ja sitten oltiin joskus iltapäivällä ehkä perillä. Mutta se on niin pitkä matka sinne. Ja sitten jossakin vaiheessa vielä sen jälkeen vissiin, niin me mentiin laivalla, että täältä niin kuin autolla ensin Vaasaan. Joskus Umeosta kanssa. Eikö otapa, mitä mä sanon? Sundsvallista Vaasaan. Sundsvallista Vaasaan jonkun kerran ja sitten joskus Umeosta Vaasaan. Mä oon, ja sitten joskus tietenkin Tukholmasta Turkuun kanssa ja sieltä ylös. Ja se oli vissiin. Että silloin mun isä ei ollut mukana enää. Että me käytiin mun äitin kanssa linja-autolla Tukholmaan ja sitten laivalla ja sitten Suomen puolella linja-autolla kanssa. Ja mä oon käynyt vain yhden kerran Suomessa talavella. Se oli, mitähän se, olisikohan se ollut? Olisikohan se ollut helmikuuta 84, jos mä muistan oikein. Silloin oli paljon lunta. Me käytiin Haapajärvellä silloin. Mutta joo, tosiaan. Se aina kesällä tulee mieleen, että olisi mukava käydä. Eiköhän sitä joskus vielä pääse sinne käymään Ouluun ja kai sinne seuvulle. Haapajärvellä olisi mukava käydä. Oksalahan se oli se paikka, jossa minun isänäiti asui. Se on vähän Haapajärven ulkopuolella. Ja Sievissä olisi mukava kevästä, mutta eihän siellä... Joo. Mutta olisi mukava käydä katsomaan kaikki ne paikat, joissa olen ruukannut käydä silloin. Tai kaikkien sukulaisten tekijänä. Enitähän me oltiin siellä Pohjois-Pohjanmaalla. Että Etelä-Suomessa mä en kanssa ole paljon ollut. No silloin kun me oltiin Nujobarina, niin me käytiin yksi viikonloppu Tampereella. Siellä oli jonkunlainen, niin kuin, että ne kokoontuu kaikki Nujobarit siellä, jotka oli Suomessa Nujobarina. Ja sitten Turkua mä oon vaan nähnyt silloin kun laivalla tultu niin Turkuun ja sieltä lähdetty heti linja-autolla pohjoiseen päin. Kuulitteko te joku iso ääninen auto? Ja Helsingissä mä oon kans käynyt yhden kerran. Mentiin laivalla, poikien isä ja minä, me mentiin laivalla Tukholmasta Helsinkiin ja oltiin siellä. Olisikohan ollut pari yötä vissiin? Se oli vissiin vuonna 1994, että siitäkin on kauan. Joskus olisi mukava käydä siellä Pohjois-Suomessa kanssa. Pohjoisin paikka, jota mä oon käynyt Suomessa, niin on Ranuan eläinpuisto. Että se on kaikista pohjoisin paikka. En mä Ruotsin puolellakaan ole käynyt niin pohjoisessa. Että on paljon, mitä olisi mukava nähdä. Joo. Mutta nyt alkaa kello, mitä se on, varttia vaille 10. Mutta ottaa se yksi verenpaine ja sydänlääke. Mä ruukaan sen ottaa 9:30 illalla.
mä otan sen ja ruvetaan tästä hampaanpesulle kohta ja nukkumaan. Mä katon, jos mä voi olla, että mä editoin valmiiksi tämän. Eipä tässä sen kummin paljon editoimista tällä kertaa, mutta joo. Kiitos oikein paljon, kun katsoit. Mulla on ihan hirveän lämmin. Nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!